Se on Rieskaleipurin viikkokatsauksesta. Hyvää sitä sun tätä. Katsaus lähetetään silloin, kun on asiaa, ja erityisesti silloin, kun ei ole mitään asiaa. Viikkokatsaus lähetetään nyt sen takia, kun on keskiviikko. Huomenna lähetetään varmaan ajankohtaiskatsaus, kun torstaissa ei ole viikkoa. Meillä on nyt ollut aika hiljainen viikko johtuen siitä, että tuolla maailmalla on kaiken näköisiä mielenilmauksia, josta syystä meidän kuljetukset ei oikein toimi. No, meidän ajonjärjestelijäthän siitä kyllä tykkää. Tässä näette pätkän niiden ajanvietetteestä, kun ei ole rieskakuljetuksia. Leipuri sen sijaan onneksi pääsee purkaan tuolta sähköisesti kanavista tulleita tilauksia huomiselle.